Hyvää uutta vuotta, dutsaanijaanilaiset ystävämme. Lämpimät onnittelut kaikille teille ähteriläisten puolesta Pekingin olympialaisten 2022 johdosta. Suomi on lumen ja jään maa. Meillä onkin Suomessa useita talviharjoittelu- ja olympiaharjoittelukeskuksia. Olemme hyvin tietoisia siitä, että Dutsaniaanissa Sunak Snow World on maailman suurin sisätalviurheilupaikka. Suomen ja Kiinan välillä talviurheiluharjoittelu on tiivistynyt viime vuosien aikana meidän keskuksissamme. Haluammekin toivottaa teidät lämpimästi tervetulleeksi tutustumaan talviurheilulajeihin täällä Suomessa. Together for the shared future.